No, tervetuloa ihmettelemään kahden lampun parivertailua. Tässä on Lumonite Kompass 2023 versio, vastassa sitten Vaeltaja Tokmanilta haettu vähän samantyyppinen lamppu. Niin katsotaan, millaisia eroja näissä sitten oikeasti on. Tässä on tämä Tokmannin malli. Vaeltaja. Et mitä tästä nyt voi sanoa? Siinä on tuossa muutama moodi, mitä pystyy vaihtamaan. Muutama valoteho. Sitten siellä on tämmöinen strobomoodi myös. Laite ladataan magneettilaturilla. USB toisessa päässä. Naps. Toimii. Tässä on Lumonitein Kompass uusin versio. Sivussa toi nappi. Muutama moodi. Nappulasta kun painelee, niin moodit vaihtuu. Ja aika napakka magneettilaturi. Ulkovertailu. Tässä on nyt ensin tämä Vaeltajan malli. Tämä on maksimiteholla. Oli vähän tämmöinen sateinen päivä, taikka iltahan tässä on. Ja sitten on Lumonitein samasta kohtaa maksimiteholla. Niin tästä ei vielä oikein pysty sanoa, että kumpi näistä nyt oli kumpi. Jos ei tietäisi, niin ei pysty sanoa. Ja tässä on sitten molemmat samaa aikaa katsottuna. Siinä vähän naputtelin noita nappeja ees taas, että sain ne maksimille. Et niissä menee aina vähän aikaa, että oppii noi moodit, mitä niissä on. Toisesta pitää painaa pitkä ja toisesta vähän kaksi kertaa ja nopeasti ja ties mitä. Tässä on taas vähän kuvailtu. Sinne sun tänne. Mulla on GoPro 11 tässä käytössä. Ja et samalla asetuksilla tietenkin peräkkäin kuvattuna molemmat lamput. Ja tässä on sitten taas samaa aikaa. Näissä nyt näkee, että toi valo näyttää nyt tässä vähän jo näkee sitä, että tää Tokmannin valo vaeltaja on vähän eri sävyinen kuin toi toinen. Tässä on taas lisää ulkokuvauksia. Eli tässä on nyt laitettu valo tohon ja mä kävelen sitten tosta ees taas. Ensin tää Lumonite näyttää tältä. Sitten tää vaeltaja. Kävelen taas vähän tonne poispäin. Mä käännyn siellä. Tuossa on noin 10 metriä ehkä vähän vajaa. Tuun takaisin. Näin. Sitten tästä kun nyt katsoo nää samaan aikaan, niin ehkä toi Tokmanni näyttäisi. No tästä ei vielä pysty kyllä sanoa, että kumpi niistä nyt. No ei kyllä tosta sen verran näkee, että toi Lumonite jonkun verran. Toi keila on leveämpi. Ja nyt sen sitten ehkä näkee paremmin tässä. Et nyt on tää Lumonite ensiksi kävelen tuossa pitkospuuta pitkin ja sitten Tokmannilla heti perään samasta kohtaa. Niin tästä kun tulee noin molemmat vierekkäin, niin nyt siitä jo ehkä näkeekin jonkun verran, että kyllä tuo Lumonitein keila on vähän leveämpi ja se on vähän tosiaan isompi se kuva. Käydään lukemassa vähän vaeltajan kommenttikenttää Tokmannin sivuilta.
arvostelut. Täällä on jonkun verran erilaisia arvosteluita, että ihmiset on osa ollut tyytyväisiä ja osa taas ei ole ollut. Et täällä on yhtä tähteä ollut silloin, kun ei ole laite lähtenyt päälle näköjään ollenkaan, tai sanotaan, vaan toiminut 30 sekuntia. Täällä on todella hyviäkin arvosteluita, että on toiminut kovassakin pakkasessa ja hiihtolenkeillä. Et täällä on hyvin 1-5 tähteen. Ja sitten osassa on ilmeisesti aikaisemmin ollut niin, että toi on kuljetuksen varastoinnin ajaksi laitettu toi akku tonne väärinpäin, ettei se lähde päälle. Ja sitten jos sitten ihmiset osanneet kääntää toisinpäin, niin on ajateltu, ettei se lampu toimi ollenkaan. Mutta täällä on tosiaan paljon kommentointia aiheesta ja puolesta ja vastaan. Lumonite Compass on tämä lamppu, jota nyt tässä on testattu. Ja katsotaan täältä kommentteja, mitä tästä on tykätty. Hinta on tosiaan OVH-hinta perussetillä 149 euroa. Ja nyt saa tarjouksesta tohon hintaan. Ainakin toistaiseksi täällä on ostaneiden asiakkaiden kommentteja. Siinä on fillaripäiväkirja Halttunen on tykännyt lampusta. Oikeastaan täällä on poikkeuksetta kaikki on positiivista palautetta lampusta. Ei ole niin kuin, no siinä on vähän 2 tähteä. Hintaa on vähän moitittu, mutta pääosinhan täällä on 5 tähteä kyllä. Melkein kaikki kommentit. Että olisikin kiva jostain kuulla, että onko se niin, että on pelkästään priimaa. Ilmeisesti. Puretaanpa sitten laitteet ja katsotaan, mitä ne on syönyt. Tässä on nyt patterit, mitä tonne on laitettu sisälle. Ja Lumonitessa on tosiaan toi 3,5-tonninen milliampeeritunnin akku. Ja Tokmannin laitteessa on sitten 2200 milliampeerituntia. Siinä näkyy sitten vastaavat wattitunnit, mitä ne kestää. Laitteen tiiveys on toteutettu kierrekorkilla. Sitten siinä on O-rengas. Ja tästä voi sanoa, että on paljon tiukempi tämä Lumonitin korkki. Ja uskon, että se on pitkän päälle niin tiiviimpi kuin tämä Tokmannin versio. Se on aika vähän lörppö toi Tokmannin malli. Tässä tulee nyt lämpökameramittauksia. Eli tässä on mitattu molemmista lampuista, ledistä ja tuosta rungosta. Lumonitin runko lämpeni 53 asteeseen mitattuna tuosta ledin takaa. Ja itse ledi, joka menee todella kuumaksi, oli 205 asteinen. Sitten tässä Tokmannin lampussa vastaavat mittaukset, niin ledi oli 194 ja runko 49 astetta. Ja tämä oli mulle pieni yllätys, koska mä oletin, että tätä Tokmannin valoa ajettaisiin vähän kovemmalla teholla. Tässä on sitten molemmista rungoista tämä lämpökamerakuva. Näiden valojen kanssa kannattaa olla tosi varovainen, ettei niitä jätä minnekään lähelle mitään palavaa. Magneetissa onkin sitten ero, että Lumonite tarttuu tosi hyvin, mutta sitten tämä Tokmanni niin ei mitään. Loppuarvostelu. Ensin hinta. Kyllä tässä menee 2 tähteä Lumonitelle ja kyllä vaeltaja saa täydet 5 tähteä. Että toi 30 hinta tämmöisestä lampusta on kyllä erittäin edullinen. Ja toisaalta toi Lumonitin hinta, ei sitä voi ihan täysin perustella, että se on itse asiassa on melkein 150. No valoteho. Tässä ei ole oikeasti käytännössä hirveästi eroa, mutta kyllä mä sanoisin, että toi Lumonitin valo on pehmeämpi ja jotenkin mukavampi. Ja on siinä laajempi kenttä myös. Tehossa ei ole
niin hirveästi eroa, vaikka tässä nyt näyttäisi, että siinä on yli 200-300 lumenia, mutta se ei ole käytännössä niin paljon. Käytettävyys. No tässä menee myös Lumonitelle selkeästi nämä pisteet, että siinä on todella kattavat lisävarusteet ja sitten tässä itse tässä valossa on toi näppäinlukko, joka on erittäin hyvä ominaisuus, koska tää lamppu tosiaan menee niin kuumaksi, että jos se menee vahingossa päälle jossain, niin voi syttyä vaikka palavaa. Käyttölämpötilan osalta olisi voinut antaa kyllä Lumonitelle vaikka 5 tähteä ja sitten ottaa ehkä pari tähteä pois tästä Tokmannilta vaan sen takia, että sitä on sen verran moitittu, että siellä saattaa olla joukossa laitteita, jotka ei sitten toimi niin hyvin, mutta molemmat mulla ainakin toimi -30, kun ne oli pakastimessa 1/2 tuntia. Ja sen jälkeen tehtiin cold start. Toiminta-aika. Vaeltaja 2 tähteä sen takia, että valmistaja nyt ei edes kerro enempää kuin ton täydellä akulla 4 tuntia, että onko se sitten sillä minimillä vai millä se on. Ja sitten tää Lumonite, niin siellä on peräti toi 31 päivää. No varaosat, no tossa oikeastaan tulikin jo vähän mainittua, mutta kyllä tähän saa tähän Lumonitiin lähes kaikki varaosat, mitä voi olla, ja ne GoPro-kiinnikkeet, ja että kyllä siinä on ilman muuta paremmat. Vaeltajan saa oikeastaan vaan paremman akun, eipä oikeastaan muuta. Ja takuu Lumonitelle 60 kuukautta, eli 5 vuotta, mikä on mun mielestä erittäin hyvä. Ja sitten tämä vaeltaja nyt, se on toi 12 kuukautta, mikä nyt on melkein kaikille, ostit mitä tahansa, niin 12 kuukautta sille saa sen takuun. Lopputulos aika selkeä. Lumonitelle 28 tähteä ja vaeltajalle sitten 19. Et kyllä mä näistä ilman muuta tähän Lumonitiin luottaisin. Mutta vaeltajan lamppu ei missään nimessä huono ostos tuohon hintaansa nähden.